Tästä se lähtee. Ensimmäinen video pitkään aikaa. Nyt niitä ehkä alkaa tulee vähän useampi putkeen. Aihe. Miksi näitä alan tekemään on ilmestyskirja. Mä olen 2025 helmikuusta asti tutkinut ilmestyskirjaa. Aloittanut semmoisen projektin, joka ei ole mun oma. Tavallaan on mun oma, ei ole mun oma ajatus, ei tullut multa itseltäni, vaan tää on nyt ihan Pyhän Hengen inspiraatiossa saatu ajatus ja sen pohjalta on alkanut tehdä ilmestyskirjaa täysin uudella tavalla auki. Sillai en tee mitään selitysteosta, enkä mitään kommentaaria, vaan autan lukijaa löytämään paremmin ne kohdat, missä niin kuin samoista asioista puhutaan keskenään. Ja silleen. Mä aloitin tämän projektin Raamattu kansalle-käännöksen parissa. Tein siihen ensin luku- ja jaejaon uusiksi, eli häivytin nykyisen luku- ja jaejaon sinne tekstin joukkoon. Ja sitten tein siitä oman rakenteen ja sen jälkeen sen rakenteen mukaisesti myös kappalejako. Ja sitten oikeastaan innostuin niin paljon, että tein saman Nestle Aland 28 eli Novum Testamentum Crees tekstille, joka on Saksan teologisen German Bible Societyn kustantama kriittinen tekstilaitos. Sen jälkeen on nyt ollut oma käännös tuosta kreikankielisen tekstilaitoksen versiosta. Ja se on nyt osittain vielä vähän vaiheessa, tai siis se on niinku tehty jo, mutta se on läpilukuvaihe on vielä kesken. Ja näin tämmöisenä Nepsy ADD Asperger-ihmisenä niin 10 projektia vähintään kesken, niin aloitin kääntämään englanniksi tämän mun oman käännöksen. Ja sen verran täytyy sanoa, että omakin käännös, niin tää ei ole nyt mitään niinku tämmöistä, että on nyt kääntänyt jollain tietyllä itsevalkkaamillani sanoilla, vaan olen käyttänyt tässä apuna tämmöistä sanakirjaa, joka on alan arvostetuimpia Uuden testamentin parissa. Maksaa noin 200 €, mutta on ihan järkyttävän iso apu ollut tässä sanakirjassa. Ja kuten tästä paksuudesta huomaan, tämä ei ole mitään verrattuna, tai siis suomenkieliset sanakirjat ei ole mitään verrattuna tähän paksuun englanninkieliseen sanakirjaan, jossa on koko Uuden testamentin sanasto ja varhainen kristillinen kirjallisuus mukana. Joo. Ja opetuksia on tosiaan tarkoitus jossain kohtaa aloittaa siitä, mitä on niin kuin itselle auennut tämän prosessin aikana, kun on ilmestyskirjaa tutkinut. Ja täytyy sanoa, että itse asiassa englanniksi kääntäminenkin, että mä käännän tämän oman tekstini englanniksi, tai oman käännökseni englanniksi, täältä on auennut vielä vähän lisää. Ja tämä oikeastaan auttaa mua jopa mun oman suomenkielisen tekstin kanssa vielä sillä, että se hioo vielä uudestaan tätä mun tekemää tekstiä ja selkeyttää sitä vielä lisää, jota mä en oikeastaan ollut edes osannut odottaa, että näin pääsis käymään. Tämmöisellä aloitan nämä. Kiva, kun oot ollut mukana, jaksanut katsoa tämän loppuun asti ja lisää tulee kyllä varmasti.